Ja 70 kiloa. 67 kiloa. Rankka muffinsi. Käänivää voittaa. Rankka muffinsi. 95 kiloa. Läski Günther. Kesäpaini. Olympialäiset. Noniin, alkaa. Lähtee. Oho! Oi, Oli hyvä! Sinne menee. Miestä mattoa. Vielä säkkiin kahvit. Päästä päälle! Nyt on vähän jammas. Kahdesti taputa. Kahdesti. Kassi. Hyvä. 70 vastaan 90. Seidi. Sisään. Tää on Seidi vasta. En mä ota enää. Ota muffi. Ota. Kuvataan tää. Joo. Kuvaksi vieläkin. Joo. Huhhuh. Joo mäkin. Nyt on mulla oikein reissi. Venyttele vähän. Vittu kun kädet Noniin, alkaa. Jos muffis voittaa, mä häpeän sua vittu. Jalka yli. Käännä jalka yli. Ei tarvi. Onko se siinä? Näin. Joo. Taputa kahdesti. Taputa kahdesti, jos se siinä, että sä olet paskaksi oikeetkä. Anteeksi vasentkään. Lähtee yli kohta. Lähteekö? Ei lähde. Oi! Taistelee vielä! Taistelee! Taistelee oikeesti hyvin. Älä päästä olkapäät, mutta se hävii. Älä... Oh! Onks siinä? Toi yksi idiootti osaa luovuttaa. Mutta eikö se ole siinä? 1-0. No en mä tiedä. Ei meillä mitään sääntöä. On se siinä. On se Vitu hyvin vedetty. Voitit tässä 30 kiloa, ei. 50 kiloa painavammin. 50 kiloa. Kakkonen. Polot lyöllä tyhjää. Noniin. N, Y, T. Nyt. Mitä? Ei enää. Olis topettaa. Tauko. Ei kun tosta.